Tervehdyksiä tämän videon seuraajat ja kanavan katsojat. Tuossa äskeinen tuli tuommoinen keskeytys taas, mutta mennäänpä eteenpäin. Eli todettiin siitä, että valtion näissä ja kuntien työn sanotaan tehokkuudessa, järjestelyssä on paljonkin kehittämisen varaa ja siellä on paljon tämmöistä ylimääräistä henkilökuntaa. Joka tapauksessa siellä olisi erikoisen tehokasta siellä, missä se on mahdollista, niin kierrättää eri tehtävissä ja antaa ihmisille motivaatiota, ettei käy niin, että heitä katoaa se motivaatio ja tekevät vain jotain rutiineja ilman, että se on mitenkään tehokasta tai mielekästäkään se heidän työnteko. Siis se on yksi ykkösasia, että valtion ja kuntien palveluksessa oleville täytyisi niin kuin saada aikaan se, että heidän työnsä olisi mielekästä ja yhteiskuntaa palvelevaa. Ja näin ollen valtio- ja kuntien työntekijöistä löytyisi resursseja meidän infran valvontaan, kaikenlaiseen sellaiseen valmistautuminen erilaisiin kriiseihin. Meillä on aivan valtava joukko ihmisiä, jotka voisivat juuri tällä tavalla olla käytettävissä näihin erilaisiin kriisin hallintoihin. Ja se edellyttäisi tämmöistä yhteiskuntasopimusta, jossa niin kuin suostuttaisiin siihen, että tämä ja myöskin työntekijät suostuisivat ja työnantajat kaikki suostuisivat siihen, että ihmisten mielekkäät urat tulisi tavoitteeksi ja että ihmiset tekisivät mielekkäitä töitä ja että kunnat ja valtio ottaa todella vastuulleen tämän maan näiden työntekijöiden. Siellä kerran 700 000 ihmistä on, ja vähintäänkin mulle monet virkamiehet sanoneet, että sieltä löytyy 200 000, jotka voisivat olla ihan muissa tehtävissä tai tehdä oman työnsä ohella monenlaista asiaa. Kyllä te olette, kun olette virastoissakin asioineet, niin huomanneet, että ei siellä välttämättä mikään kiire kenelläkään tunnu olevan asioiden hoitamisessa. Ja silloin, kun me saadaan tätä työvoimaa ilman, että meidän tarvitsee edes lisää korvauksia maksaa, voidaan niitä sitten myöskin jonkun verran lisäkorvausta maksaa, mutta kuitenkin niin silloin me saadaan monia asioita, jotka tällä hetkellä on hoitamatta, niin silloin meillä on mahdollisuus hoitaa ne. Eli kunnan ja valtion työntekijöiltä, siis tämä jäsenkirjahomma sovittaisi siinä yhteiskuntasopimuksessa kokonaan pois. Ei tarvita mitään puolueiden jäsenkirjoja, vaan pätevyys eikä sopivuus sitten ratkaiskoon. Tämä on tietysti aika semmoinen kauhuskenaario monien kannalta, kun on valmiiksi hoidettu kuntien ja keskustapuolueen näillä maaseutukunnilla työntekijät on suurin piirtein kaikki keskustalaisia ja niin edespäin. Ja sitten vasemmistolla on omat tukialueensa. Mutta siinä ei ole mitään järkeä. Kyllä työntekijä pitää olla pätevä ja saada motivaatiota myöskin tehdä. Ja se on toisillekin motivoiva, jos esimies varsinkin on pätevä. Tarvitsee saada sekä työntekijät että esimiehet päteviä. Ja sen takia siihen kuuluisi tähän yhteiskuntasopimukseen, että hallitukseen ei kukaan pääse pääministeriksi eikä ministeriksi, jos ei hän täytä niitä kriteerejä, mitä sitten suurin piirtein tämä eduskunnan tärkeimmät puolueet tai eduskunta. Siis jokainen ministeri pitäisi olla sellainen, että heistä äänestetään erikseen. Ja niin, että siinä on se tämä perustuslain säätämisenemmistö, niin silloin me pakotamme, että sinne pääsee ministeriksi todennäköisesti. Joka tapauksessa semmoinen selkeä enemmistö, ettei se riitä, että hallitus on sen takana. Ja jokaisen ministerin pitää voida erottaa sitten niin, että hallitus ei yksin voi sitä päättää, vaan vaaditaan siis ministerin työn jatkumiselle tietty parlamentaarinen enemmistö, joka on suurempi kuin mikä se hallituksella on. Eli silloin se pakottaa nämä ministerit olemaan tarkkoina, mitä he tekevät. Ja heille pitää laittaa tulostavoitteet ja sitä tilannetta seurata.
Ja sen jälkeen näiden pitää myöskin olla näiden ministeriön oman alansa ammattilaisia. Ei ole mitään järkeä laittaa, että te nyt laita normaalissakaan yhteiskunnassa mihinkään ihmistä johonkin johtopaikalle alueella, jossa hän ei ole toiminut, jota hän ei tunne. Eihän semmoisessa ole vähäisintäkään järjen iventä, vaan ministereiksi tulisi oman alansa ammattilaisia. Heidän ei tarvitse olla poliitikkoja välttämättä, he silti tulevat valituksi näiden poliitikkojen toimesta. He voivat olla ihan oman alansa ammattilaisia ja voivat olla aivan poliittisesti riippumattomia. Mutta silloin, kun hallitus muodostetaan, siinä tulee hallitusohjelma ja ministerit sitoutuvat tähän hallitusohjelmaan. Silloin, kun ne on niin sanottuja virkamiesministeriä esimerkiksi, niin silloin niillä on motivaatiokin olla riitelemättä keskenään ja toteuttaa sitä hallitusohjelmaa järkevällä tavalla. Kyllä siis tämmöinen virkamieshallitus on paljon fiksumpi silloin, kun raamit on jo selvät, että se pitää niistä raameista kiinni. Ja kun on tämmöinen tilanne, että nämä ovat vastuullisia joka tavalla, niin silloin he valvovat myöskin ministeriönsä toimintaa. Silloin kun meillä on tomera ministeri, niin hän voi antaa selkeitä ohjeita, toimintaohjeita, budjetin, aikataulun ja tämmöiset sitten näille alaisille virkamiehille. Ja kun tämä poliittinen virka, nimitysjärjestelmä astuu, mitä enemmän se astuu syrjään, niin sen enemmän alkaa tulla tärkeäksi näiden yhteisten asioiden hoito. Ja koska jos me luomme järjestelmä, jossa virkamies, ministeri on vastuussa teoistaan ja tekemättömyydestään niin, että ihan oikeasti hän on vastuussa, niin silloin tämmöiset epäonnistumiset ja niin silloin se vaihtuu se ministeri luonnostaan, jos ei hän osaa sitä hommaa hoitaa. Ja tällä tavalla me pääsemme siitä eroon, että tässä poliittisessa summuroinnissa sä voit tehdä melkein mitä vaan ja saat vielä paremman homman näin poliitikkojen kesken. Meidän ei kannata luoda tämmöistä poliitikkojen, jotka ei osaa mitään käytännön asioita, että he niin kuin ikään kuin muodollisesti johtaa jotakin. Eihän semmoisessa ole mitään järkeä. Miksi panna ihmisiä, jotka eivät hallitse jotain alaa, niin esiintymään, että he hallitsee. Tämmöiset teatterit ja muut esitykset jää sitten pois. Ja sitten jos me lähdemme tätä yhteiskuntasopimusta, tämä nyt on vain yksi, tähän voidaan ottaa vaikka mitä ja nimi voidaan muuttaa ja ihan mitä nyt sitten halutaankin. Mutta mä kerronkin vaan, miten me pääsisimme näistä ongelmista, ratkaistua näitä ongelmia, päästäisiin eteenpäin, kun muuta on kysytty sitä ja joku sanonut, että eihän Silkka esitä mitään. No mä oon jo esittänyt aika kauankin ja on ollut hyvin suuri hiljaisuus sen jälkeen, kun rupesin esittämään niiltä, jotka on arvostellut, että ei tule mitään esityksiä. No niin, sitten tässä on siis tarkoitus päästä palvelemaan tätä kansaa ja saada tämä homma toimimaan. Sen jälkeen sitten, jos me puhutaan myös koulujärjestelmästä, niin mä puhunkin, tehdäänkin tämmöisiä vähän lyhyempiä videoita, kun tässä asiaa on niin paljon. Ja mä teen seuraavaksi videon siitä, miten koulujärjestelmää voisi muuttaa. Ja miten se voisi kytkeä tämmöiseen yhteiskuntasopimukseen, mikä se nimi onkin. Jos haluat olla minun kanssa pohtimassa näitä asioita, niin älä epäröi. Tilaa tämä kanava, ei maksa mitään. Jos tykkäsit peukuta, minä peukutan teille. Peukuttaminen, tykkääminen, tilaaminen, sen tärkein asia on, että tämäkin video leviäisi ja se vähän synnyttäisi ajatuksia ja keskustelua. Ja me lopultakin löydettäisiin niitä malleja, toimintamallia, jotka palvelisivat tätä kansaa eikä vaan jotakin poliittista eliittiä ja sen tarpeita. Kiitos teille ja jatketaan ihan kohta uudella aiheella, eli koulut.